Among Us. Kevää. No voi helvetti! Perkele! Ei saatana! Jaha, tuletko sinäkin turtamaan sun pääs, että unohtuu hetkeksi, mitenkä kaaheen paikka tämä huolima loppujen lopuksi on. No, wait. What the hell? Sana Manasu!
Kuka? Mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Jumalauta! Tää on tietty vähän kiusallista mulle, mutta sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa siksi aikaa, että mä pistän... Kah, no ehto möllykkä tää sinullekin. Biden.
Look around, stay low, make